ylivoimalla maali, niin silti viimeisen ottelun ylivoima saldo on heikohko. Marko Anttila tulee alivoimalla, pelaa Arttu Hyrylle ja onpa upea alivoimamaali. Kärpät kaventaa alivoimalla maalintekijänä Arttu Hyry. Upea suoritus kovasta vauhdista. Lumen pois häiritsemästä puolustava maila ensin, sitten hyökkääjä ja kiekkoa jäähän. Sport saa kiekon itselleen, kiekko maaliin edustalla, nyt on Lääkken paikka ja kiekko maaliin! Viimeisellä sekunnilla Sport tasoittaa ja jysäyttää kyllä viimeisellä mahdollisella hetkellä. Tiimalasissa viimeinen hiekan murunen oli jo tippumassa, mutta se ei tipu ennen kuin kiekko on maalissa. Kova on hässäkkä siinä maalin edessä, uudestaan tulee keskustaan, hienot ratkaisut ja pehmeät kädet ja Filipe Westerlund, voiko olla, no millä se voi olla, mies nousee pakin paikalta, millä käsillä tulee, ei vaan siinä puolustuksia, sen jälkeen Heliang on pötkölleen ja pistää kiekon maaliin ja saa Westerlundin illan. Stadion kurit lähtee kääntämään sisään suunta, se kimppuun Ondrej Kovarčík, Mihal Kovarčík vielä kerran Ondrej Kovarčík ja oi mikä maali! Jukurit 2-1, Ondrej Kovarčík maalin tekijä ja veljekset Kovarčík Oy, aika kaunista tavaraa. No, hieno viimeistely siinä veljesparilla. Pitää kiekon alueella. Hämeenä Hossi Urrava laukaa! Ja maila pyörähtää sielläkin! Nuorukainen iskee kauden 11! 7-26 pelattuja S tasoittaa!